Jos nää saisit nyt yhden toivomuksen ja nää saisit laittaa sun markkinointiskuntoon sormia napsauttamalla, niin todennäköisesti nää tiedät ainakin otsikkotasolla, mitä ne on ne asiat. Mutta mielenkiintoinen aihe, jutellut parin asiakkaan kanssa tästä ja sitten myös oman valmentajan kanssa, eli miksi yrityksissä ei edistetä niitä asioita, jotka tiedetään tärkeiksi. Eli moni yrittäjä ja johtaja tietää tasan tarkkaan, mitä pitäisi tehdä. Ja yksi syy, miksi nämä asiat ei ole kunnossa, on yksinkertaisesti se, että on kiirettä ja muuta vastaavaa. Ja sitten on mielenkiintoinen aihe sen, että jos mietitään myyntiä ja markkinointia, niin monesti se tekeminen niputetaan samaan tehtävälistaan, jolloin sitten kun tulee se tilanne, että on vaikka kiire, pitäisi edistää myyntiä tai markkinointia, niin sitten se tehtävälistaa katsotaan ja sieltä otetaan vaikka se, mikä koetaan tärkeimmäksi. Ja monesti sitten taas, koska myyntihän on, jos nämä soitat suoraan vanhoille asiakkaille tai nykyisille asiakkaille, tai teet tarjouksia tai käyt tapaamassa asiakkaita, niin se on aina tehokkaampaa kuin se, että aletaan tekemään sitä markkinointia lyhyellä aikavälillä. Eli koska ne markkinoinnin tulokset on aina semmoisia, mitkä alkaa näkymään sitten, tai ne ei missään tapauksessa näy yleensä saman päivän tai saman viikon aikana. Ja tämä on sitten se, että monesti se syy, miksi ne markkinoinnin toimenpiteet ei pääse ikinä siinä prioriteettilistalla yleensä top 3 tai välttämättä edes top 10. Ja tässä ehkä ajatuksena se, että se ei ole väärin tehdä niin myyntijuttuja, se on erittäin hyvä asia. Tosi moni yritys ei tee ollenkaan mitään myyntiaktiviteetteja, vaan odotetaan asiakkaita, mutta se, että jossain vaiheessa se yrityksen liiketoiminta on siinä kunnossa, että olisi mahdollista saada markkinoinnilla tuloksia aikaan ja lisäksi sitten helpottaa sitä myynnin tekemistä, koska sitten asiakkaat tuntee jo meitä. Ja tästä sitten syntyy semmoinen ihan mielenkiintoinen luuppi, eli koska sitä markkinointia ei tehdä, niin sitten se myynti nojaa tietenkin siihen myyntiin, ja sitten kun esimerkiksi ne yrityksen avainhenkilöt tekee sitä myyntiä, ne ei välttämättä kehittää sitä markkinointia, jolloin sitten tämä aiheuttaa sillä, että tästä asiasta ei päästä niin ikinä yli eikä ympäri. Ja taas niin markkinointiin, mitä ehkä monesti luullaan, että sitä etsitään sitä niin markkinoinnit, millä tavalla asioita pitäisi tehdä tai minkälaiset olisi erityisen hyvät verkkosivut tai missä kanavissa meidän kannattaisi tehdä. Monesti tämä tieto on jo olemassa niissä yrityksissä. Siellä saattaa olla niin osaavaa väkeä, joka pystyisi vaikka tekemäänkin nämä asiat. Mutta kun se ongelma on enemmänkin se eteneminen, että niiden asioiden kanssa ei lähdetä liikkeelle, niitä ei saada mahutettua sinne kalenteriin. Ja koska sitten jos miettii, tämä on myös tämä on ongelma sekä markkinointialan tekijöiden kanssa, että mitä tarjotaan, ja sitten myös samalla ongelma, että mitä se yritys on valmis ostamaan. Eli monesti ei välttämättä, jos mietitään markkinointia, niin halutaan ostaa se tekninen toteutus siihen asiaan, mutta oikeasti mitä kannattaisi ostaa on se, että valittaisi, että se markkinointikumppani auttaisi valitsemaan, että mitä tehdään seuraavaksi, auttaisi määrittämään sitä selkeää suuntaa, auttaisi priorisoimaan niitä tehtäviä, viemään asioita loppuun asti ja sitten poistamaan sieltä arjesta niitä kohtia, jotka pysäyttäisi kehityksen, jotta siinä pysyisi semmoinen virtaus päällä siinä markkinointitekemisessä. Että sitä markkinointia ei pitäisi ostaa sen takia, että me saadaan lisää vaihtoehtoja leveyssuunnassa, vaan sitä pitäisi ostaa sillä, että me saadaan vietyä ne asiat maaliin asti, että me julkaistaan jotain ulos. Ja sitten, että miksi monesti yritykset ei saa sitä markkinointia kuntoon itse, niin se kun niitä neuvoja kyllä löytyy, sitä osaamista on, sitä on vaikka kuinka paljon olemassa, mutta sitten kukaan ei auta siinä toteuttamisessa, ja en tarkoita tällaista markkinoinnin tekemistä, vaan enemmänkin sitä, että kukaan ei ole arjessa tukemassa sitä etenemistä, että ne asiat tulee tehtyä, se kehittyy, niistä asioista puhutaan, niistä mietitään, mikä on paras ratkaisu tällä hetkellä, mikä ei ole, mitkä on meidän tavoitteet. Ja se, että jos se markkinointikumppanin rooliksi, tämä riippuu myös siihen, että mitä se markkinointikumppani tarjoaa tai mitä se yritys ostaa, mutta jos se vaan ohjeistaa sillä pintatasolla, että mitä kannattaa tehdä, niin se monesti ei tuo mitään lisäarvoa siihen, varsinkin jos sillä yrityksellä on itsellä tietotaitoa, että mitä kannattaa tehdä seuraavaksi.
Eli kyse ei ole siinä markkinoinnissa enää sitä niin optimoinnista tai sisältöjen tekemisestä tai sivuston parantamisesta, vaan se, että, niin kuin, että jos niitä asioita ei tehdä, niin ne tehdään niin sen yrityksen puolesta osittain. Jos niitä ei edes suunnitella, niin sitä suunnitelmaa voidaan tehdä sen yrityksen puolesta johonkin pisteeseen asti. Ja tämä olisi se, että olisi semmoinen kumppani, joka on tosi vahvasti mukana siinä, että me edetään, me yritetään päästä sinne meidän tavoitteisiin aktiivisesti. Ja sitten jos me ei päästä jostain syystä, niin sitten mietitään, että no millä tavalla sitä voisi helpottaa, että se ei olisi enää jatkossa esteen. Ja sitten kun markkinointitekijät ja sitten yritykset ymmärtää tänne, että tämä on ehkä se isoin jarruttava tekijä siinä markkinoinnissa, ei niinkään se, että minkä näköiset verkkosivut on tai mistä me löydetään teknisesti joku paras ratkaisu johonkin yksittäiseen asiaan, niin se helpottaa tosi paljon sitä keskustelua, että miten sen yrityksen kannattaa jatkossa tehdä. Tietenkin tämä myös tarkoittaa sitä, että se yhteistyön luonne on vähän erilaista, mutta se on paljon tärkeämpää on keskittyä siihen ihan puhtaaseen etenemiseen kuin siihen, että yritetään miettiä, että mikä on se täydellinen ratkaisu missäkin vaiheessa.